Morjes! Ja nyt jatketaan taas hetkeksi aikaa Silent Hilliin. Eli viimeksi kun jää lopeteltiin, niin jäin tänne katteleen näitä televisio... Perkele! Ammu nopeampaa, voi jumalauta! Vittu, onks sulla joku ongelma helvetin muija sen tähtäämisen suhteen? Ei vittu, täällä on niin monta, niin paljon, niin joka puolella varmasti liian monta. Toinen suunta. Oi vittu, noin kamalia helvetti. Perseestä. Sori, mulla on nokkahan helvetin tukos taas. Jostain syystä. No, flunssa. Ja sen jäänteet. Juman kautta, kun on perseestä nää viholliset oikeesti. Helvetti. Minkä helvetin takia niitä on niin monta samassa huoneessa? En mä halua taistella niin montaa vasta yhdellä kerralla. No, siitä ainakin tuli pistolinammuksia ja yksi healthy drinksu takasi. No se periaatteessa korvaa ton kaiken, mitä mä just menetin. Mut kai täällä jotain on sellaista niinku, mistä mulla on sitten tai hyötyy. Mitäs? Näin se mannequin arm and body on the floor in the dressing room. Hienoa, se ei millään tavalla auta mua. Onks täällä mitään? Sitä tarvitsis varmaan noin sidesteppausnamiskat pistää toiseen paikkaan. Mä pystyn tällä hiirellä kyllä niinku kääntelemään tätä niinku... Heatheri, että mä pystyisin periaatteessa niinku hiirelläkin pelailemaan ihan hyvin ja sit pistän ne sidesteppaukset vaan niinku hiirellä kääntyileen ja sitten sidesteppaukset niinku näihin näppäimiin, niin se onnistuis vähän paremmin toi väisteleminen niinku. Mut joo. En mä tiedä, täytyy kai ne näppäimet käydä läpittä jollain jostain nettisivusta jostain kattoa. Kun mä en mulla oikein hajua, että pystyy jotenkin tekemään. Tää pystyy jotenkin tekemään jonkinlaisen oudon niinku tommosen pikakäännöksenkin. Mä en tiedä, miten niinku senkin tekee. Tulee ihan vahingossa. Okei, okay. It's unlocked. Jumalauta, tää peli on pimeä ja pelottava perkele. Missä mä oon? Mä oon täällä. Minkälainen mörkki? Vittu, se on tommonen iso. Juokse. Käänny se kamera. Ja vaikka sinne. It's locked. Voi perkele. Ei aukee. Hissi. Ei toimi. Mikä tossa? Ei mikä. Moro. No hei! Selvisin! Oh. The glass is broken in the showcase and it's totally empty. Tää on hieno, mikä siinä? Walnut? Pähkinä? Mitä mä pähkinällä teen? Häh? Onks täällä mitään muuta, mistä mulla voisi olla jonkinlaista hyötyä? Katsellaan nyt vähän tarkemmin ympärille. Helvetin kamera! Tää on nyt totaalisen ärsyttävä. Täytyy niinku pitää koko ajan näppäintä pohjassa, että tää kamera pysyisi tälle selän takana. No, tää olisi mun mielestä paljon parempi vaihtoehto, jos tää olisi koko ajan näin. Mutta taas... Tää menee... Jos tosta pääsee, niin tää menee pihalle jonnekin tallennuspisteen lähelle. Katso taas. Mä oon tässä näin taas. Katso tästä karttaa nyt vielä. Kertaalle mä tulin tuolta rappusista, joten sinne mä tuskin haluan mennä enää. Paitsi jos multa ei jotain... jotain huomaa. Eikö mä viimeksi mennyt tosta? No tosta pääsee rappusit kyllä ylöskin, mut... Haluaisin katsella läpi nämä muutkin ovet. Wow, tosta mä tulin. Mitä tossa jotain... Niinku ruumiita vai? Ruumissäkki. This isn't a hospital. Yeah. Exactly. Wow. No, mennään sinne. Oi, ei mennäkään perkele.
Loistava. Millähän perusteella toi putos siellä ensimmäisessä paikassa, missä mä olin, niin alas tuolta niin kuin noista rappusista? Johtuuko se siitä, kun mulla oli niin vähän... Heippa! Jumalauta, tää peli on perseestä. Mä sit tutkis tänne päin sit vähän enemmän. Oi saatana. Ei sitten. Eli mun on pakko mennä ylös. Hienoa. Miten mä pääsen tosta isosta möröstä nyt lävitte ilman niin kun, ilman kuolematta, koska... Hei, mä menen toista puolta tietenkin. Haha. Liian paljon mörköjä tässä pelissä. Tässähän on se... missä tää oli siinä alkunäytteessä ilmeisesti nukkumassa? En mä tiedä, mutta veikkaisin, että tää olisi. Onks täällä mitään... Hetkonen... Mitä? Siinä on koiraa tarjolla päivälliseksi. What? Is this barbecue dog? Who the hell would make something like this? Furthermore, who the hell would eat it? There's something in the dog's stomach. A cooked key. Huh. Siisti. Clip clop. Katso tässä, katsot jotain siinä. It's just a normal wine glass. Mutta sä täällä katsoa tota. Yay! Healthy drinks on sit sitä first ensiapupakettikin. Jipi. Onks täällä mitään muuta, mihin sun pääs kenties haluais? Ei tää ainakaan se paikka on, missä toi oli siinä alussa, koska tää on kakkoskerroksessa. Sen tietääkseni oli ykköskerroksessa, kun siellä meni autonvarjoja ohitte koko aika. Katso täs. Tarttuuko sun katsees mihinkään jännään? Johonkin muuhun jännää kuin siihen oveen. Jännätään. Se jännää tää Silent Hill, kun se on niin paljon kaikki. Hieno. Mennäs tonne. Okei, mä en pysty avaamaan sitä. Tällä siis ei oo mitään muuta kuin toi avain. Tallennetaan taas. On tämmönen skeptinen tämän tallentamisen suhteen. Ja mennään sinne mörköön. Hetkinen, kattooks jotain? Et. No, mennään sinne mörköön sen keskelle. No hei, möröt. Oi vittu, sä oot siinä heti. Mä nyt sanoit, niitä on kaksi täällä pienessä. Kato, siinä on avain. It's locked. Kiva, kiva, kiva! Voi vittujen kevät! Saatana tommosia perkele. Tekis mieli tappaa toikin, mutta kun... Juheippa! Koiraki, moi koira! Älä nyt rupee sit riehumaan, Jouko. Oh, ihanaa. Täytyypäs juoda tommonen. Ketään toinenkin. Perseestä. Suoraan sanotusti. Hittako toi... Niin kun mä katton jotain... Niin toi... se jää vaan tuijottaan siihen, eikä se lähde kirveelläkään pois enää se, niin kun se teksti siitä. Kun täytyy painaa jotain niin kun eskii tai enteri. Kun tää valintanäppäin on space. Hetkonen, onks tossa joku... Ei. Mitä hyötyy tästä huoneesta? Tästä nyt jotain. Mikä järki tässä huoneessa? Minkä takia mä voin mennä tänne huoneeseen, mutta mä en voi tehdä täällä mitään? Hetkonen. Kattoks sä jotain muuta kuin sitä ovea? Et. Tossa on kyllä... mitään ei tapahdu. Ei tapahdu tostakaan. Eikä tosta. Täälläkään ei tapahdu mitään. Loistavaa, mä en ymmärrä. No, ehkä tää oli jonkinlainen hetkellinen hengähdyspaikka, missä saa vähän tutkiskella, mutta kun... Cookie... Vitsi, mun on pakko tappaa se iso mörkö. Hei! Sori, mun on pakko ampua sut. Tähtää siihen. Osaatko sä tähdätä? Ei niinkun aseellas, näin. Hahaha! Sidesteppini on lyömätön. Ha! Ota siitä, perkele! Mikä tätä ääntä pitää
kamalaa ääntä oikeesti. Pääseekö toista mihinkään? No niin. It's locked. The door has a red dress candle around 10. Something's written here in the same color red. Piling on the first, blah blah blah, blah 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 blah. The final destination has become real though. Don't listen to me. No.